Tää on ehkä sitä. Näetkö sä nää nykyään? Nyt en näe kyllä. Kutsuisin vaaleanpunaiseksi tien väliä. Joo. Noniin. Nyt näkyy taas tolppia. Nyt näkyy taas. Ei muuten mitään, mutta toivottavasti vastaan tulijoita jää yhtä varovasti. On muutenkin se pahin pätkä, kun tässä on tätä laskua, että on kuulemma lyhyitä sivuja. Katos tolpa. Vastaan taas. Ei kyllä toi on. Kun ei oikein näe kunnolla, mistä tuo reuna menee. Kyllä se on ihan hulppeasti sijoin tilanne. Mä oon aika keskellä. Joo. Paskat suojaa. Se olisi ollut makea ottaa videolle tuo kohta. Auto mitään, nyt on hiljaa päällä. Ai sä otit.